Moro! Me matkustettiin Kyprokselle pakoon Suomen kylmää säätä. Näyttää siltä, että kesä ei siellä tule ollenkaan. Aamut alkaa aamiaisella. Tietenkin aina omeletti kaikilla höystöillä. Mitä mieltä Karina on hotellin aamiaisesta? Cappuccino. Mitä mieltä Remi? Onko ollut hyvä aamiaista? Haluatko mennä? Munakkaan lisäksi vakkarit aamiaisella, chia-siemeniä ja muita siemeniä, mitä täältä löytyy. Jogurtti, sitten tietenkin tuoreet hedelmät. Leipä, johon päälle lohta, vähän avokadoa, siitä muutama hyvä juusto ja salaatit mukaan San Pellegrinoa. Tässä hyvä loppujälkkäri. Ei ole mikään salaisuus, että mä rakastan kaikkia herkkuja. Jälleen tulee olemaan iso homma päästä kesäkuntoon ja saada trikit takaisin niin, että ne tuntuu kevyeltä. Ensin vielä pari päivää nautitaan lämmöstä ja herkuista, jota on tarjolla. Remi pitää haastattelua näimmä Karinalle. Aamiainen on syöty. Mihin sitten mennään, Karina? Nyt mennään rannalle. Pikku Taaperon kanssa liikkuminen ympäriinsä kestää monesti vähän kauemmin kuin mitä olisi suunnitellut. Karina heräsi tänään jo aamu 6:00, kävi kuvaamassa vähän jumppa- ja venyttelyvideoita auringon noustessa täällä laiturilla. Ahkera nainen, hyvä vaimon on valinnut. Karina viihdyttää poikaa lasten altaalla, sillä aikaa isä ehtii tekemään töitä. Yhteistyö sujuu. Aika saada aamun ensimmäiset hommat tehtyä. Etätoimisto näyttää hyvältä. Aamusin ensimmäisenä tykkään tehdä semmoiset kiireisimmät asiat pois alta. Eli jos meillä on sairastuneita ohjaajia, tarvii etsiä sijaisia, synttäreiden, polttareiden, koulujen liikuntaryhmien buukkaaminen ja heidän kanssaan keskustelu. Myöhemmin päivällä keskittymään siihen olennaiseen, eli isoon kuvaan, siihen, että mihin suuntaan me ollaan menossa tulevina vuosina. Miten me voitaisiin palvella meidän asiakkaita paremmin, opettaa heille nopeammin trikkausta, samalla hyvällä meiningillä ja turvallisesti, niin kuin aina. Ei muuta kuin työn touhuu, sen jälkeen olisi mukava mennä pienelle trikkisessioille. Sitten on aamutreenin aika. Paikat on vähän jumissa. Mä oon trikannut 3 päivää putkeen tällä samalla nurmikolla. Tää on myös pikkasen kostea johtuen siitä, että kastelulaitteet on näin ollut päällä aamulla. Joten täytyy ottaa varovasti, kokeilla miltä nurmi tuntuu. Ja muistutus kaikille, kun reenaatte ulkona, niin tarkastakaa aina, että alue on turvallinen. Ei ole liukas, siellä ei ole mitään juuria tai kiviä. Ja sen jälkeen vasta kovaa treeniä. Mutta suosittelen, kevät ja kesä tulee. Nyt on se aika, kun voi reenata joka päivä helposti montakin kertaa nurmikolla. One time for the hometown, I got love for it, it's real. Yeah. 2 times for the haters, man, cause I notice how this shit feel. 3 times for my family, dog, cause this shit done paid our bills. And I get 4 times my net worth from a year ago with no deals. Did it all by myself, I don't need nothing. Draw the 100 songs, I'ma keep coming. Remember time. Sitten on aika laittaa jokapäiväiset tuplakorkit pois alta. Ei voi muuta kuin syyttää itteensä, jos syö pannukakkuja, vohveleita ja nutellaa, joten kokeillaan uudestaan. Labels hit me, now they see something, but I told them all, you ain't seen nothing. I've been putting all the work in, if you ain't song with me, you ain't read nothing. How it is, I don't made the calls, gas it up, shit about to blow. Make a million, I got a million flows, I'm a million shit with a million goals. Time ticking, now I hear it, dawg. I don't say it, but I seen it all. Seen the post and I seen the hate, so when it hit me now, I ignore the calls. No time for it, just being honest. Way back, I said I got it. Same guy, same shit, nothing changed, set of pockets. Money came, I got a profits. Bet it all, put it on us. In the past, I said I'm next, but I'm here now, I was being modest. One time for the hometown, I got love for it, it's real.
two times for the haters make, cause I notice how this shit feel. Sessio oli hyvä, semmonen perus ylläpitotreeni. En yrittänyt mitään haastavaa, vaan ihan vaan pientä treeniä päivittäin niin, että pysyy kunnossa. Ja on sitten valmiina siihen kovaan treeniin, kun palaa Suomeen. Kylläpä täällä aurinko paistaa silmiin hetki. Session lopussa Remi nukahti. Karina käytti ajan hyödyksi, kuvasi lisää heat workout videoita. Jos haluat mennä katsoa niitä Karinan videoita, niin mä linkkaan deskiin Karinan YouTube-kanavan. Nyt on aika mennä syömään. Three times for my family dog, cause the shit and paid our bills. And I get four times my net worth from a year ago with no deal. Illallisen aika, pippuripihviä. Karinalla on jotain ukrainalaista perinneruokaa. Ja Remillä kunnon kanavartaa täällä. Niin kuin toivoi, perunamuusin kanssa. This is akroshka. So basically summer salad with the egg inside and ham. Then you can put it kvass, I don't know, this is probably kotikalja, or you can put kefir. Kotikaljaa tai piimää, Karina on nyt piimän kanssa. Mun mielestä maistuu ihan kamalalta, mutta Karina nautiskelee. Mä en tiedä miksi, mutta täällä Kyproksella ja tuntuu, että joka puolella ympäri maailmaa kaikki tarjoilijat ja kaikki henkilöt, kenen me törmätään, puhuu venäjää, joten Karina ukrainalaisena toimii aina loistavana tulkkina ja tutustuu saman tien paikallisiin. Meidän tarjoilija on Bulgariasta, puhuu loistavaa venäjää, ei kovin paljon englantia. Joten jos haluatte matkustaa ympäri maailmaa, hommatkaa joku ystävä, joka puhuu venäjää, joku, joka puhuu englantia ja ehkä vielä yksi, joka puhuu espanjaa, niin pärjää. Onko hyvä? Sitten tuli Karinan lihalajitelma. Onko hyvä? Joo. On se, että täällä ei käy housekeeping vaan kerran päivässä, vaan kahdesti. Jos me päivällä tehdään tänne pieni sutku, niin illalla kaikki on voidaan taas siivottu. That's the book. Remi käy iltapesulla, menee nukkumaan ja sit vanhemmat pääsee jatkaan salin suunnitteluhommia. Tältä näytti päivä Kyproksella. Jos tykkäsit videosta, paina tykkäystä, tilaa kanava. Ensi kerralla nähdään taas Suomessa. Se on moro, ensi video.